Tervetuloa Veli Lampi Pääty TV:n viinapenkkiin. Totta, 5-0 Jurmalaa vastaan äsken. Miltäs meno näytti? No en tiedä, sanokaa, että millä näytti. Musta tuntui ihan hyvältä, että tosiaan itsellekin eka peli nyt taas HJK:n vaiheessa. Ja kestä aikaa välihallissa. Koko joukkueelle eka peli tänä vuonna. Tietysti kiva, että saatiin hyvin homman käyntiin. Ja nolla Laurissa on aina kiva. Ja sitten, täytyykin sanoa, että vastus ei nyt ollut ehkä ihan ehkä sitäkään, mitä odotettiin. Että Siku puhuu vähän eri malliin vastusta tästä etukäteen, mutta vähän itse odotin enemmän. Mutta ei se mitään, että tästä lähdetään ja tästä lähdetään rakentamaan kohti ensi kautta. Tämä on hyvä alku sitten. Joo, kyllä mäkin itse asiassa odotin, että vastus olisi ollut pari astettakin kovempi kuin tuo. Joo, kuulemma joku rikas omistaja on siellä nyt taustalla ja piti olla 3 prassia ja muuta, mutta niin, no, oli siellä ehkä pari. No kyllä se 10 näytti. Niin näytti, ehkä, se nimi oli ehkä Diego. Joo, se oli Diego Silva, ja se on aika tyypillinen. Niin joo. Mutta niin ei se ota sitä pois, että me saatiin pidetty hyvä vauhti koko pelin läpi oikeastaan ja sitä niin kuin haettiin, että otettiin sen niin kuin hyvän treenin kannalta sitten, oli vastus mikä vaan. Joo, itsehän kävin välillä tuossa muualla, mutta ei se pallo kyllä hirveästi tai omassa päässä omalla kenttäpuoliskolla käydä. Ei, niin oli se yksi laukaus, kun se Diego vetäisi sitä aloituksesta suoraan. Niin. Suoraan. Okei. Sain kuparisen rikki laukaisen tilastossa, mutta eipä muuten ollut sulta täydellinen puolustus. Ei varmaan saa kuin Erikssonille myöskään mikään niin kuin ihan hirmu hyvä näyttöpaikka. Niin, kyllä. No tämä paluu Suomeen tulikin tässä niinku käsiteltyä. Osittain. Miltä tuntuu ylipäänsä? No, tuntuu kyllä tosi hyvältä. Oikein niin pitkästä aikaa on semmoinen fiilis, että on niin tosi kiva tulla treeneihin ja mennä treenin jälkeen kotiin. Että viimeisen vuoden ehkä tuolla Ukrainassa ollessa on vähän sitä fiilistä kaivannut ja hakenut. Ja nyt kun on täällä, niin on kyllä sen löytänyt heti. Että tosi kiva olla taas Suomessa ja tietenkin klubissa ennen kaikkea ja tehdä töitä täällä. Tosi innolla joka päivä kyllä tuun treeneihin, että on kiva tehdä töitä. Joo, te olette painineetkin niissä treeneissä aika lailla viime aikoina. Joo. Miksi? Sun pitää kysyä tuolta kuntovalmentajalta, että miksi. Mutta se paine on siinä loppujen lopuksi ollut vain yksi osa, että me ollaan niin joka tiistai-iltapäivä oltu siellä Olympiastadikon painisalissa tehty siis lihaskuntojuttuja ja semmoisia vähän ketteryysjuttuja ja muita, ja sit se paini on ollut siinä. Sillä nimellä on menty, mutta se paini on ollut siinä kuitenkin loppujen lopuksi, niin sanotaan, lopuksi vaan semmoinen ehkä 1/3 sitä ajasta. Mutta ihan mielenkiintoisessakin on ollut, että tietysti mä oon Pohjanmaalla, niin se on mulle tää treeni, mutta viimeksi ainakin kokeilin Forssadia vastaan, niin ei se kyllä liikkunut mihinkään. Kokeen niistä vyöryttään, niin jengi korupaineen. Ei siinä mitään tullut. No, Valtteri Moreen mä nostin aika korkealle, että siinä on yllättävän vahvea. En kyllä ollut häntä vastaan, mutta joo, ihan kiva sillä, että tulee vähän tietysti vaihtelua ja päästään vähän hallista pois. Sitten tulee vähän niin semmoisia erilaisia lihaksia sit käytettyä, että et huomannut itse, että kun en oikeastaan koskaan sitä harrastanut, niin sitten on vähän paikatunut. Ihme paikat jumissa, mihin ei ole tottunut, niin ihan mielenkiintoista, mutta ensi viikolla sitä vissiin on viimeisen kerran, niin sitten niin kuin, se on kai siinä paineessa. Mutta se ei ole siis geneettistä ja painikyky. No ei näköjään ole, että ei ainakaan siinä mielessä kunnioita juuria niin, että ei ole niin kuin, mitenkään välttämättä mun juttu. Siitä Ukrainan reissusta olikin tässä sivusit sitä tuossa noin
Mutta rankkasit myös Kiovan Arsenalin organisaation huonoimmaksi, missä olet ollut, niin arvosanalla ykkönen, ykkösestä viitoseen. Niin pystytkö valottaa vähän enemmän meille, että mikä siellä niinku musii? No siis, yleensä Ukrainassa seuraan toimii sillä lailla, että, tai suurin osa seuraista ei välttämättä kaikki, että siinä on niinku yksi rikas omistaja taustalla ja hän sitten niin kuin päättää kaikista, että se on semmoista diktatuuria. Ja meidän seura oli sitten meidän omistajan niin kuin semmoinen kakkos- tai kolmos seura, että hänellä on niin kuin useampi seura, jota hän rahoittaa. Ja sitten ei tietenkään sitten ollut niin kuin se pääseura. Että se sitten näkyy mun mielestä just tommoisissa jutuissa, että sitten tommoiset organisaatiopuoli, niin toimisto ja näin, niin siellä oli niin liian vähän porukkaa ja sitten ei oikein niin kuin mitään apuja tullut sieltä. Esimerkiksi sinne meni, niin se huomasi, että oli vähän niin kuin omillaan, että mulla oli onneksi siinä sitten semmoinen paikallinen agentti, joka sitten tietysti osasi auttaa. Että niin. Se oli aika tärkeää siinä aluksi, että sai sitten hommat toimia, koska tosiaan seuran puolelta ja ei tullut hirveästi apuja. Ja sitten tietysti nyt tämä loppuaika, kun oli meidän taloudellisesti tosi huonosti ja ei niin kuin seuraavat tyypit saanut palkkoja, niin sitten ei ollut sitäkään vähän niin pienen puolen kääntöä. Että. Niin, kyllähän se väistämättä vaikuttaa siihen työmoraaliin. Kyllä, niin, just näin. Just näin. Mutta että toisaalta voi sanoa, että ehkä sitten muualla on tottunut liian hyvälle, että Villemissä ja Zürichissä oli niin kuin tosi hyvin kaikki asiat hoidettu ja niin kuin aina sai apua joka asiaan. Niin, ja sama OIKOS, niin on ihan herrat sitten siellä. Että kyllä se on edelleen samaa mieltä, että selkeästi niin heikoin, mitä tässä on kokemuuden aikana, niin oli se Arsenalin toiminta. Ja. Kyllä sitä on joskus kuullut noista Italian suunnanneilta kavereiltakin jotain vähän samantyyppisiä juttuja sille. Joo, on myös kuullut. Asuntoja ja muita. Kyllä. Ollut kylmänä kääpät ja näin pois. Joo. Mitäs muuten tuolleen Kiova niin kuin asuinpaikkana sille? Ukraina liina noin ylipäänsä. Mä tykkäsin kyllä Kiovasta tosi paljon, että viihdyin erittäin hyvin. Että seuraavallakin se eka puolitoista vuotta meni sillä lailla hyvin, että hommat vielä toimii. Meillä oli hyvä joukkue silloin kasassa ja pelattiin. Oltiin lopulta viides sarjassa päästä eurokentille, että se eka kausi varsinkin oli niin kuin siinä mielessä niin kuin futiksenkin puolesta kivaa aikaa, mutta muuten kyllä niin koko aika oikeastaan tykkäsin olla siellä. Ja siinä mielessä oli niin kuin ei ollut semmoista, että niin kuin loman jälkeen, että ei niin kuin haluaisi enää lähteä takaisin, vaan niin kuin just että viihdyin kyllä hyvin Ukrainassa. Liiga oli musta, mä oon joskus sanonut, tai monta kertaa sanonut, että muuta kysyttiin aina, kun tuli Hollannista, että niin kuin miten vertaa Hollantia ja Ukrainaa, niin mä sanoin aina, että musta niin kuin ne 3-4 kärkiseuraa on aika samalla tasolla niin kuin musta suurseura. Ehkä Ukrainassa on vähän parempia, ainakin tällä hetkellä Shakhtar on varmaan niin kuin näiden kahden maan semmoinen ykkösseura. Mutta sitten sen jälkeen varmasti eri divisiä vähän kovempi, että niin kuin kokonaisuuteen on mun mielestä vähän kovempi. Että se on mun mielestä kovin, missä mä oon pelannut. Mutta Ukraina kyllä sen jälkeen, että tosi fyysistä peliä ja semmoista joukkueen orientoitunutta, että ihan erilaista kuin Hollannissa, missä taas niin kuin yksilöillä mennään ehkä enemmän, että se sopi mulle paremmin henkilökohtaisesti, että ehkä senkin takia sitten tykkäsin sieltä olla. Onks hollantilaiset muuttuneet? On. On, niin ihan vaikea. Kyllä se on jotain semmoista on. Joo, kuuluu, että nyt ei kyllä tule mitään hyvää sitaattia. Ei kai tosikaan, mutta joku se Wesley Schneiderin haastattelu joskus, niin siellä kyllä kiteytettiin aika lailla silleen, että miten monta eri pukuhuoneita pitäisi olla hollantilaiselle joukkueelle ja niin päin. On poikkeuksiakin, mutta kyllä se, niin se perusluonne on siinä jotain sellaista jännää, että esimerkiksi mä asuin siinä Tilburin ulkopuolella sellaisessa pienemmässä kylässä, niin oltiin muutettu siihen ja sitten oli pari kerrosta pelattu liikaa. Kun naapuri tapasin yhden vanhemman rouvan ensimmäistä kertaa, tuli niin kuin sanoa, että sullekin tuli muutama harhaisuutta siinä viimeisessä. Tervetuloa tänne asuun, mutta koitaisi vähän tsemmoa. Niin.
Hyvin niiden kanssa tulee toimeen siinä mitään. Joo, eihän se niinku niin. Ketäs tota Shakhtarin ja Kiovan Dynamon jälkeen, niin ketkä ne on ne kolmas ja neljäs seura? Tällä hetkellä siellä on oikeastaan Shakhtarin jälkeen Metallist on niinku niin, toisena. Joo, että joo. Metallist on yksi ja sitten Dnipro. Niin, no. On se neljäs, että nämä neljä pelaa niin kuin aina sijoista 1-4. Ja sitten sen jälkeen on vähän enemmän vaihtunutta. Tällä hetkellä mun mielestä, tai musta tuntuu, että Metallist on niin kuin Dynamo edellä jopa siinä niin kuin kakkosena. Että Dynamo on vähän ollut ailahtelevaa tämä kausi ainakin. Että siellä on vähän niin kuin sillä lailla hommat sekä siitä jo oikein löytynyt semmoista valmentajaa, joka saisi aikaa ja laittaa sen kuntoon, että siinä on niin kuin ovi käynnissä aika tiheisiä pelaajia tuli ja mennyt tosi paljon. Että... Niin mä vähän seurailin silloin, kun Roman siellä pelasi. Joo, no silloinhan se oli vielä paremmin. Niin, silloin se oli vielä paremmas kuin se silloin. Toivottavasti mennään ohi. Joo, mutta 6 vuotta tuli nyt vietettyä muualla ja pelattua vähän Champions Leagueakin. Ja... No, hyvin vähän. Niin, mutta käytyä kuitenkin. Kyllä. Se ei ole ihan kuitenkaan tavallista suomalaisilla pelaajilla. Joo. Jäiks jotain vielä saavuttamatta? Jäiks jotain semmoista, mitä olisi pitänyt vielä saada? Ulkomailta. Niin. No, kyllä mä olisin sen Saksan halunnut kokea. Että, no. Että se, mä jotenkin toivoin, kun mä olin tuota Sveitsistä lähdössä, että mä menisin sinne ja että siellä voisi olla jotain. Että mä luulen, että jos mä olisin päässyt lähteen sen mestaruuskauden jälkeen, sen toisen mestaruuskauden, että sitten mulla oli vielä vuosi jäljellä, niin olisi voinut ollakin jotain, että silloin mä niin kuin pelasin tosi paljon ja tietysti meni hyvin, voitettiin mestaruus. Niin, mutta sitten mulla oli vielä vuosi ja sitten mähän olin sen vikan puoli vuotta siellä Aarhus sitten. Ei sitten tullut mitään semmoista, että mä olin, niin kuin, olisin kakkospunnesliigankin mielelläni lähtenyt, että olisin niin kuin sen kulttuurin ja futiksen siellä halunnut kokea. No. Mutta ei sillä lailla hampaankoloa ole jäänyt kyllä, että nämäkin mitä tuli tehtyä, niin oli tietysti mulle henkilökohtaisesti ainakin enemmän kuin varmaan mitä osasi odottaa. Niin. No. Ei sillä lailla mitään varmaan harkkiin. Onhan siinä oli ollut kaiken näköistä, kun katselin näitä tilastoja. Sä vähän sitä kulttuuria siinä sivusitkin jo, niin pyydettiin just kysymään, että miten vertailisit näiden pelaamiesi liigojen kannattajakulttuureja. Ja... Joo. No... Millainen oli meininki katsomassa suomeksi? Joo. No, Ukraina oli siinä mielessä vähän pettymys, että mä olisin jotenkin odottanut, että siellä olisi ollut vähän tämmöistä futisbuumia, kun oli erilaiset tulos ja kuitenkin siellä on niin paljon rahaa siinä touhussa ja paljon ihmisiä maassa, niin mutta se oli vähän yllätys, että siellä oli niin kuin just näitä muutamaa seuraa lukuun ottamatta tosi pienet katsojamäärät ja niin kuin fanikulttuuriakin aika vähän, että meillä esimerkiksi oli semmoinen pieni joukko, joka kyllä jaksoi innokkaasti kannustaa, mutta sitten sen jälkeen oli ehkä se muutama 100 ihmistä jossain peleissä niin kuin vaan siellä melkein 20 000 ihmisen stadionilla, niin se oli niin kuin tosi iso yllätys, että miljoona kaupungista, mutta Dynamo kai vie ne kaikki Kiovassa, että niin kuin, ei siellä välttämättä moni edes tiedä, että on niin semmoinen joku Arsenal siellä kaupungissa. Niin totta, mutta luulisi kuitenkin, niin kuin, no niin, että riittää sitä jengiä. Niin luulisi, koska ainakaan niin kuin ottelulippujen hinnassa se ei ollut mitenkään kiinni, oli niin kuin sitä paria euroa maksimissaan. Niin. Se oli ehkä vähän yllätys, mutta Hollannissa oli kyllä varmasti paras niin kuin, että siellä oli oikeastaan Eredivisissä jokas stadionilla aina melkein täyttä ja niin kuin hyvä meininki muutenkin ennen ja jälkeen peli, että siellä oli niin kuin eniten selkeästi niin kuin oikein semmoista kunnon kulttuuria, että Sveitsi ehkä vähän siinä sit niin kuin Saksan vanhaajassa niin kuin pikkuveljenä vähän niin kuin yrittää haluaa samaa, mutta ei niin kuitenkaan ihan riitä siihen. Että meillä oli esimerkiksi Zürichissä vähän sama juttu, mikä siellä oli se, että meillä oli niin kuin ihan mahtava se syykkurve, niin kuin ne oikein fanit ja aina niin kuin
mahtava meininki siellä, mutta sitten muuten niin ei me kovinkaan usein päästy 10 000 katsomaan. Sielläkin on kuitenkin Zürich on aika iso kaupunki. Niin. Ei ihan semmoista kulttuuria tiedä siellä kuin Hollannissa ja Saksassa ennen kaikkea, mutta joo. Hyvä meininki kyllä niin kuin muuten on ollut sielläkin. Millaisiin odotuksiin sä lähdet kauteen pelillisesti? Omat vai? No vaikka omat. Koen lienee varmaan. Joo. Lienee varmaan aika se. Joo, no tietysti ensimmäinen on se, että pysyisi terveenä ja olisi niin kuin, saisi tähän nyt ehjän valmistautumisen alle ja sitten sen jälkeen niin mulla on ollut vähän nyt semmoista semmoisia vuosia takana, että on välillä pelannut enemmän ja välillä vähemmän, mutta ei ole niin ollut oikein sellaista stabiilia kautta niin kokonaista oikeastaan ollenkaan, niin kyllä niin kuin siinä mielessä tämmöinen pelinälkä on aika kova, että tavoite on niin kuin kyllä pelata mahdollisimman paljon, että mikä se pelipaikka sitten on, niin ei silloin mulla silleen väliä, että onko sitten oikealla vai vasemmalla. Niin meinaat sitten kysyä vielä, niin tänään oli vasemmalla ja se oli kivaa ja ensi kerralla ehkä oikealla ja se on ihan yhtä kivaa. Että... Eli lampi plus sorsa on luontainen yhdistelmä? No en tiedä, että tällä hetkellä tuntuu, että kyllä, mutta en tiedä etsiikö seura vielä. Kuitenkin kaksi viime kauden vasentapakkia on nyt poissa ja nyt periaatteessa yhtään luontaista vasentapakkia ei ole tullut tilalle. Että, En tiedä mikä seuran ajatus on, mutta mun puolesta se on ihan ok, että mä voin siellä kyllä pelata tai ihan. Kyllä, mä luulen, että oli miten oli, niin tarvii yhden vasmaan siihen. Just näin. Joka tapauksessa. Just näin. Ehkä enemmän toi Seban loukkaantumishistoria. Joo. Ainakin huomioinen. Joo. Ei kukaan kestä 33 joo, plus näin, niitä peliä noin lyhyen aikaa, joo. Mikä olisi. Mutta tietysti kyllähän se mun ykköspelipaikka on siellä oikealla, että niin. Et se on ihan selvä asia, mutta varmasti niin kuin sanoit, niin tulee loukkaantumisia, pelikieltoja, kaikenlaista, niin pelejä on paljon, että varmasti sielläkin tulee pelattua sitten jossain vaiheessa, toisin näin. Tässä matsissa tuli tommonen, oliko Alex Nieminen niminen kaveri sulle sun tilalle. Mikä ihan mulle ihan vieras naama. Ihan joku tommonen. Joo, siis varmaan siis nyt voisiko olla jotain sitä nostettu. En mä käy tiennyt sukunimeä, mutta kun sanoin, että pitääkö panna mieleen. Ei, se piti, me katsottiin tosta listasta sitä, että ihmetellen aiemmin, että kukkako hän on. Joo, mutta ilmeisesti poika vaikka miehiä kyllä, että en tiedä tarkkaan minkä ikäni, mutta olisiko siinä jotain esimerkiksi aika korvilla. Siitä roolista oli paljon kaiken näköisiä kysymyksiä. Miten paljon pitää treenata esimerkiksi laitahyökkääjän kanssa, että niin kuin hyökkäyspeli sujuu? Tuleeko niinku sovittua jostain erikseen niinku laitahyökkääjän kanssa? Joo. Vai no, kyllähän se tietysti on tärkeää ja mäkin mullakin nyt tossa on niinku sillai uusia naamoja ympärillä, että en ole niinku heidän kanssa pelannut ennen. Että en mä usko, että se nyt hirveästi vaatii niinku semmoista treenin jälkeen niinku jotain kuvioiden hiomista, että kyllä niinku tossa tietysti aika nopeasti tulee tutuksi. Totta kai voi aina jutella jostain tilanteesta, että se on selvä asia, pitää mun mielestä, mutta kyllähän tuossa treeneissä niin hiotaan jo niin paljon, että mä pelasin nyt esimerkiksi ekaa kertaa Nikon kanssa, niin mitä nyt on tässä pari viikkoa treenattu, niin kyllä mä jo aika hyvin niin tiedän, mitä se haluaa tehdä ja miten se liikkuu, että kyllä se niin tässä
varmaan valmistautumiskauden aikana tulee aika hyvin tutuksi kaikki muutkin, ketä siinä tulee pelaa, että ei tästä sillä lailla niin hätää, että on niin aikaa kyllä hioa niitä kuvioita tuolla treenikentällä. Että, no. Että, mutta ei sitä ikinä haittaa ole, jos niin kuin on jotain tämmöisiä tilanteita, mistä haluaisi jutella, niin sen koko ajan juttelee. Ja mä kyllä mielelläni sitä teenkin. Että, no. Kuinka paljon vaikeampaa oikeasti se vasemmalla pelaaminen on verrattuna oikealla pelaamiseen, koska viime kaudella tuota Kansikas oli välillä oikealla ja hän niin kuin, suht umpivasurina kuitenkin, niin se oli jotenkin vähän hankala olla. Onko sinulla mitään mieltä, että sinä olet kuitenkin useammin pelannut molemmin? Joo. No, se riippuu tietysti siitä, että missä kunnossa on se toinen jalka. Että mullakin niin kun, mä huomaan ehkä se ero siinä, että jos mä saan niin vaikka pystyä sinne palloon, sit mun pitäisi semmoinen kova keskitys siihen heittää, niin on siinä vasurilla heikompi todennäköisyys saada se sinne, minne haluaa oikealla. Niin. Että siinä on niin se suuri ero ainakin mun kohdalla. Että se on tietysti semmoinen, mitä voi treenata. Ei siinä muuten mun mielestä. Ainakin mulle on tullut aika tutuksi sen verran pelannut siellä, että ei niin kuin sillä lailla välttämättä mitään ongelmaa sen suhteen. Ehkä jotenkin semmoiset joku semmoiset tietyt juoksut tulee ehkä vähän niin kuin paremmin selkeytymistä siellä oikealla. Että mä huomasin sen esimerkiksi tuossa syksyllä maajoukkueessa, kun pelasin ekaisen Slovenian pelin vasemmalla ja sitten seuraavan kerran siellä Georgias oikealla, niin oli jotenkin niin mahtavaa pelata siellä oikealla, että pääsin koko ajan juokseen sinne ja sitten noin Tainio kumppalit herremmin, kun heitteli sinne palloja, niin siinä niin huomasin, että se tulee niin kuin eri lailla, että ja sitten jotenkin rohkeampaakin on sitten se nouseminen siellä toisella omalla, niin sanotusti omalla puolella, mutta kyllä mä uskon, että toi Pasinin puoli on kehittynyt viime vuosien varrella, että siitä se nähdään, tosi pelit alkaa. Että tänään ainakin Julmalla vastaan pystyn pelaamaan samaan, että se voi panna CV. Joo, kyllä se ihan onnistuu. Ei tarvitse pysähtyä ja kääntää, laittaa palloa oikealle jalalle. No sitäkin tein pari kertaa. No joo, mutta siis se tilanne riippuvaista, mutta kyllä. On ollut sellaisia, jotka eivät vaan yksinkertaisesti saa. Joo. No itsehän nyt en kuule keskitystä muutenkaan sellaista aikaan, että... Niin. onko sun Makolle jotain kysyttävää? Me ajateltiin seuraavaksi kiusata häntä. Niin joo. Pitäisi nyt olla sitten joku pahaa. No ei se ihan minkälainen tahansa periaatteessa kyllä käy. Kyllä minua niin kuin kiinnostaisi nyt, kun noita hänen niin sanotusti ikäisiään on siirtymässä vähän, niin kuin, tai ainakin käyvät noita valmentajakursseja, että koska niin kuin Mako meinaa, että eikö olisi jo aika. Okei. Eikö olisi jo aika. Sitähän me kysytään. No. Sitten me näytettiin sulle tämä jo, mutta tuolla oli eräs hyvin katkera kaveri tuolla ulkopuolella, joka oli laittanut tällaista tulosvetoa 6-7 ja 8-0. Kenen piikkiin me nyt laitetaan tämä, että tästä ei nyt tullut rahaa? No ei se. Voi olla ketään muu kuin hyökkää. Me yritettiin kaikki ne muut, mutta tehdä sitä. Mistä vaikka tarjolla pelaa, no. Niin on tehty. No, semmoista välillä kyllä. Aina. Tämän katkeran kaverista pitäisi jo niin kuin tietää. Niin, ettei. Voiko itseänsä syyttää? No. Ei niin. Joo, mutta siinä kaikki tällä erää. Päivi TV kiittää. Kiitos. Hyvää jatkoa. Mitä sanoa? Kiitos. Kiitos.